Oulun täällä on Elkka ja minä. Se on Jere PVP täällä. Sitten, katsokaa, Tubecon. Mikä mä oon muukaan? En mä unohtanut tätä. Niin kun mä ilmoitin, että mä oon Tubeconissa, niin rajoittaa sitä. Pakko sinne on tulla. Tuolla on kameroita. Niin, ja miltä sun videot näyttää. Täällä on aika paljon kaikkea. Oma mauste. Täällä on Elkka. Muistakaa tilata hänen kanavaa, jos et ole vielä tilannut. Hän tekee vähän epäaktiivisesti videot, mutta kuitenkin niitä tulee. Silloin tällöin, ja hänellä on nyt 73 tilaajaa. Kiitos paljon teille kaikille tilaajille. Please tilatkaa. Mä lupaan tää videoita ensi viikolla ja tänä viikonloppuna. Joo, ja koitetaan saada Elkalle 100 tilaajaa. Niin, se olisi tosi mukavaa. Niin mä voin jopa osallistua sitten siihen spesiaaliin, riippuu milloin Elkka tekee sen. Ja siis tuolla on tällä hetkellä Novan Ronimiklun Novan, Ronin ja Mitsun ja Mandimen ja Pahalapsen tommonen niinku tubettamisjuttu, kun ne kertoo omista videoista ja muista. Ja täällä on kaiken näköistä. Tuolla yleisön takana, totta kai, osataan Harpal Areena. Täällä pelaa yleensä Jokerit, tai tää on niiden kotiareena. Ja täällä on kaiken näköistä. Kuka teitä inspiroi tubettajista eniten, jos mua ei lasketa? Haluatko mikä taas aloittaa? Paine suoraan suun. Tällä hetkellä, kuka tubettaja? Joo, kuka tubettaja? Voi olla ulkomaalainen tai sitten kotimainen mediassa. Varmaan tällä hetkellä Casey Neistat. Casey Neistat? Vaikka se ei nykyään tee yhtä paljon videoita kuitenkaan. Kyllä se aika paljon. Kuinka usein? Eikö sä tee nykyään päivä? Kyllä se on päivittävä. Nähtyy yhteistyössä. Ole hyvä. Kiitos. Mulla ei ole kovinkaan paljon koulutuksia. Olen pyrkinyt moniin kouluihin, mutta en ole ikinä päässyt, että mä oon kerran käynyt kansanopistoa 2012. Ja se periaatteessa sisällytti TV- ja radiolinjan ja vuoden koulutukseen. Tosi semmoisen raapasin vähän kaikesta. Ja sitten se radio toimi aika hyvin ja meni radioon ja periaatteessa nyt sitten tänä vuonna, kun olen itse lähtenyt niinku kuvaamiseen ja editoimiseen mukaan. Jos te mietitte, että ketkä kuvaa näitä Tubecon juttuja, niin siinä on noita kameramiehiä. Tässä on tietysti upea superstara Elkka. Kukaan ei voi unohtaa häntä, koska häntä mä jopa autoin saamaan 70 tilaajaa. Ainakin jonkun verran. Sitten tuolla yleisö paljon. Siis tää on mun eka kerta, kun mä oon Tubeconissa ja tää on niinku todella hyvä paikka. Mä oon nähnyt vaan videoit, kun täällä on ollut paljon porukkaa. Ja tällä hetkelläkin täällä on paljon porukkaa. Ja siis sitten kun vielä on kaveri mukana, niin eihän mikään voisi olla parempaa. Ja jos te katsotte tätä videota, niin tässä on vähän matskua teille. Mä en kuitenkaan halunnut niinkun jättää tätä niinkun videota tai silleen niinku päivää silleen, että mä en kuvais näitä videoita. Ja Elkkakin kuvaa videota tubeen ja semmoista. Täällä on tosi paljon porukkaa, totta kai. Nyt me ollaan täällä alkupaikassa. Täällä on myöskin todella paljon porukkaa. Ja täällä on kaikki ravintoloita ja muita, koska eihän kukaan jaksa olla täällä nälkäisenä. Eiks niin? Niin. Meilläkään ei ollut hirveästi mitään evästä, mutta mulla on vähän evästä, mutta ne ei hirveästi riitä. Mulla on vaan 3 keksipaketti. Aha. Niin, mä voin myös sulle tarjoa. Joo, kiitos. Ja ei täällä hirveästi muuta oo. Täällä tavataan eri tubettajia. Sit kaikkea. Kaksi viikkoa tässä näin. Kaikki on lähtenyt ja se vielä puhuu. No niin, katsotaan.
Työlo. Piti toi iso tää areena. Okei, ja nyt me ollaan täällä Liskossa. Mä oon täällä Liskossa. Täällä on nyt aika paljon, jos ette kuule mun ääntä, niin tuolla on puhe menossa. On pakko sanoa, että tää on ollut aika pitkä ilta ja mä tuun tänään ehkä kuvaan GUA-videon, jos ootte lähtenyt kysymyksiin. Ja hei, muistakaa lähettää aikaisin. Mä tulin tähän kuvaamaan. Muistakaa lähettää aikaisin, kun teillä on aikaa. Silloin kun mä oon kotona, niin se alkaa se GUA-video. Ehkä, mutta jos mulla ei tule mitään iltapalaa. Kyllä sä voit puhua. Joo, ja... No vaan trollaan sua. Joo, no, vielä ollaan jonkun aikaa täällä näin. Tilatkaa mun kanava. Tilatkaa Jere PVP ja mut. Ja muistakaa, se ei ole normaali V, vaan kaksois V. Niin. Ja... Ei tässä oikein mitään muuta. Mä vaikka näytän maisemia tästä. Kuten te näette, täällä on aika paljon väkeä ja ihmisiä. Joo, ja täällä on kyllä pelattu jokerien pelejä ja tää silleen niinku iso paikka. Ja tossa toi TV, mä voisin näyttää tarkemmin. Joo. Se ei näy ihan tarkasti. Suomi puhuu. Joo, Tupecon Hardball Arena. Haastateltavana Elkka, supertähti, YouTube-tähti. Ja tällä kertaa olisi vähän kysymyksiä tarjolla. Ja mikä on sinun mielestä parasta YouTuben teossa? No siinä se editoiminen ja kaiken niinku musan valitseminen ja sitten siinä, että mitä puhuu ja mitä vaikka keksii tehdä siihen videoon. Se on aina se. Ja mitä sä yrität sitten, kun sulla on kone ja sitten editointiohjelma, niin minkälaisia videoita alat tekemään lisää? No mä ehkä rupean tekemään semmosia hauskoja kohtia semmosiin videoihin, että mä teen vaikka joku hauskan pilakohdan tai semmosen ja laitan tosi hyvin editointia siihen, niin että tulee hyvin musaa ja sitten että on ääni kuuluu hyvin ja kaikkea. Joo, ja mikä olisi uskomatonta saada tilaajamäärä? Mikä olisi semmoinen tilamäärä, mitä sä toivoisit eniten? No vaikka semmonen joku 50 tai 100 000. Joo, se olisi siisti. No niin, mennäänpäs tästä studioon. Täällä on ihan hirveesti porukkaa, siis mä en tiedä onks täällä miljoona ihmistä, ainakin tuntuu siltä. Täällä on jopa varmaan ympäri Suomeenkin tullut porukkaa ja varmaan muistakin maista. Mä en tiedä, mutta on täällä kuitenkin tosi paljon porukkaa. En oo aiemmin ollut täällä, niin tää on aika harvinaista. Siis todella paljon porukkaa. Joo, nyt kuvataan täällä ulkona, koska tuolla on ihan liian kuuma tuolla Tupeconissa. Kato, siellä on niin paljon ihmisiä ja muutenkin siellä on tosi lämmintä. Niin se niinku on aika tuskauttavaa. Ja tää ei kuitenkaan viimeinen klippi, mut jos mun loppuu akku, niin mun on pakko lopettaa. Mut kuitenkin tämmöstä täällä on tää ulkoinen paikka. Ja hyvä, että Helsingissä on tämmönen. Ja harmi jos muualla ei oo, jos jotkut haluais niinku johonkin lähelle. Vaikka kotia, jos olisi joku niinku Tupecon paikka, niin se on harmi juttu, mutta kuitenkin me ollaan nyt tuossa Hardball Arenalla, eli Helsingissä olevassa Jokereiden kotiareenalla. Ja siellä on itse tämä tapahtuma, ja se on siisti. Thank you.
mä kuvaan vähän oudossa paikassa tällä hetkellä, mutta kuitenkin tämmönen video tällä kertaa. Muistakaa tykätä, jos piditte videosta. Näyttäkää kommenttia alas, jos teillä on jotain mielipidettä tästä videosta tai itse tapahtumasta. Ja kommenttia ja kysyttävää ja muuta saa lähettää. Ja muista toki tilata mun kanava. Mulla on 700 tilaa tällä hetkellä. Koitetaan saada 710 tilaajaa. Niin mä varmaan tuun sitten tekemään jonkun spessun, jos mä keksin. Ja käykää myös tilaamassa Elkan kanava. Linkki kuvauksissa. Koitetaan saada hänelle 100 tilaajaa. Sitä hän toivoo, eikö niin? Niin, toivon tosi paljon. Ja myös Instagramissa. Ja mikä sen nimi on? Elkka T. Elkka T. Ja mun Instagram on ihan perus Jere PVP, niin kuin tää YouTuben nimikin. Mut kuitenkin, ei tässä muuta. Se on morjens.